Paanoksen. Noniin, nekin. Hyvää iltapäivää täältä Torppiksen Kumpulan paikassa uutisia. Nyt minä olen oikeutta selvittämässä ja tulepas tänne. Ja nyt kyselen sinulta pari kysymystä. Syyllinen! Niin, miksi olet täällä? Eri kulmaan. Hiljaisuutta! Kuulitte ihmiset, olkaa hiljaa! Miten tuolta telkkarista kuuluu tollanen ääni? Mitä puhuu noi TV-kuuluttajat? Hiljaisuutta! Ai! Olkaa nyt hiljaa! Tämä on... niin, nyt minä kysyn sinulta, että mitä sä oot tehnyt, kun sä oot täällä TV-oikeudessa? Kerrotaanpa säästä seuraavaksi. Tästä tuleekin kertomaan. Kuuluta sisään. Olkaa hyvät, Osman! Tulet kertomaan meille säästä. Vie ne vasarat pois. Se on mikrofoni. Joo. Okei. Tänään on ollut sateista ja aurinkoista. Mitäs huomenna? Mitäs illaksi luvassa tai huomiseksi? Huomiseksi on luvasta pilvistä. Kuinka lämmintä? 15 astetta. Mitä juhannussää näyttää? Epävakaisen. Mitä? Epävakaisen. Sataa oravia! Keksi nyt jotain. Epävakaista. Aurinkoista ja Pyydät sä urheilutoimittajat paikalle? urheilutoimittajat. Urheilutoimittajat. No niin. Urheilutoimittajat. No niin. Siinä. Et temppuilee. Terve tästä Mitä on mainokset? urheilukanavasta. Ei oo mainoksia! Sano uudestaan. Terve täältä urheilusta parista. Mä oon pyytänyt tänne Neymarin. Neymar haastaa. Neymar haastatteluun. Neymar! Seko. Semmoisen pallon siihen. Pallo! Terve Neymar! Terve! Mites futisura on mennyt? Mites siinä? Tein 2 maalia tuossa viime pelissä. Oliks hyvä peli? En mä nyt tiedä, kun sä olit siellä katsomassa. Mitä? Mä kannustin sua, mä huusin, Neymar! En mä kuulu. Voidaan me sit lopussa kaikki. Mä kuulun! Mut silti ei ole pelaaja. Näin. Yksin vaan läpi ja se on siinä. Niin no, Neymar, miksi sun pelit ylös, että sä löykät puolen alas? Koska Jori! Jori! Jori, tuu tänne! Meidän uusi tähti, Jori! Jori. Jori! Jori tähti! Se on hulk. Hulk! Mä oon hulk! Haastattelua. Hulk! Moi. Miten peli menee? Ja hyvin meni. Voitettiin. Hyvä juttu! Missä jengissä olitkaan? En mä muista. On se kai Brasilia. Brasilia! Onko se mukaan pelaa? Onko se mukaan? Mä pelaan! No niin! En mä muista sua. En mäkään sua. Ei taida olla parhaita. No. Mä aina niinku penkissä, mä koska pääsit pelaamaan. Et niin, sä oot niin huono. Vaihtopenkin pelaaja. No. Au! Sitten jos ei juttua riitä, niin pyytäkää muut toimittajat paikalle. Osama! Osama Bin Laden! Paikalle! Tenerosa! Dinero. Tässä siis Kumpulan uutiset. Tässä siis Kumpulan uutiset. Tan tan tan. Hiljaisuutta!